Yritykset yrittää. Ja Suomessa on ihan positiivinen idea siitä, että haluttaisiin tehdä parempaa, haluttaisiin haastaa, mutta täytyy muistaa, että tämän tyyppinen haastaminen on erittäin, erittäin vaikea organisaatiolle. On hirvittävän paljon, kun täytyy poppia pois, on hirvittävän paljon, kun täytyy sanoa, että joo, se mikä on toiminut ennen, ehkä toimi enää, on paljon legacyä, että kyllä tapahtuu, mutta tapahtuu erittäin hitaasti ja niitä oikeita irtiottoja ei uskalleta oikein ottaa. Se ensimmäinen teesi, mikä toimi ennen, ei ole hyvä pohjusta sille, mikä toimii tänään. Tahtoo sanoa, jos me ollaan aina menty niin kuin asiamainonnalla, se ehkä tarkoittaakin, että meidän täytyy heittää asiamainonta pois ja sen sijaan lähteä aivan uuden tyyppisellä viestinnällä. Teesi 2. Kaikki viestintä on kriisiviestintää. Meidän täytyy niin kuin katsoa, että me ei enää voida vaan niin kuin kertoa ihmisille, että meillä on kiva tuote. Jokainen ulostulo on tavallaan tapa sanoa, me ollaan vielä täällä, me ollaan vielä hengissä. Semmoinen vanha niin kuin muistutusmainonta ei mun mielestä enää täsmää tämän tyyppisessä hyvin volatiilissa järjestelmässä. Kolmas teesi on, osaaminen on vaarallista. Jos sä olet tottunut johon, jos sun osaaminen on hyvä jossain, on sitten asiakaslehdissä, TV-mainonnassa tai jossain muussa, se tarkoittaa, että sä olet jämähtänyt siihen, sä haluat toistaa sen, koska sä olet laiska ja sä haluat niin kuin elää vanhoilla osaamisilla. Että tämän rikkominen on äärettömän tärkeää ymmärtää, että osaaminen on organisaatiolle ongelma.